Hei, tällä ohjevideolla katsotaan yhdessä, kuinka Kotiringin asiakassivuille luodaan tili omalla sähköpostiosoitteella. Aloitetaan klikkaamalla sinistä ruutua, kirjaudu tai luo tili. Mikäli olet uusi asiakas tai tämä on ensimmäinen kerta, kun käytät asiakassivuja, klikkaa kohdasta Eikö sinulla ole tiliä? Luo sellainen. Kirjoita tyhjälle sähköpostiriville oma sähköpostiosoitteesi. Sähköpostiosoitteesi tulee olla sama kuin sopimustilauksellasi. Sen jälkeen klikkaa oikeasta reunasta sinistä valintaruutua Seuraava. Nyt omaan sähköpostiisi on lähetetty koodi, jota tarvitset seuraavaan vaiheeseen. Koodi saapuu muutaman minuutin kuluessa. Pidä tämä näkymä auki ja käy etsimässä koodi sähköpostisi saapuneet kansiosta. Huom! Joissain tapauksissa koodi on saattanut ohjautua roskapostiin tai suodattimien vuoksi tärkeät tai mainoskansioon. Lisää koodi tyhjälle, anna koodi riville joko kirjoittamalla sen suoraan numero kerrallaan tai käytä kopioi ja liitä toimintoa. Klikkaa koodin lisäämisen jälkeen oikeasta reunasta sinistä valintaruutua Seuraava. Seuraavaksi tulee täydentää omia tietoja. Riville näyttönimi, lisää oma kutsumanimesi tai haluamasi lempinimi. Sen jälkeen täydennä pyydetyille riveille oma etu- ja sukunimesi. Nimitietojen jälkeen sinun täytyy määrittää oma salasana, jolla pääset kirjautumaan sivuille. Kun olet lisännyt haluamasi turvallisen salasanan, kirjoita sama salasana uudestaan riville, anna salasana uudelleen. Klikkaa lopuksi oikeasta reunasta sinistä valintaruutua Seuraava. Selaimesi saattaa kysyä, haluatko pysyä sisäänkirjautuneena, ja voit halutessasi klikata ruudusta Älä näytä tätä uudelleen, jolloin kysymystä ei esitetä toistuvasti. Valitse oikeasta reunasta sininen valintaruutu Kyllä tai vaihtoehtoisesti keskemmällä sijaitseva harmaa valintaruutu Ei. Ja näin. Nyt olemme päässeet onnistuneesti omalle asiakassivulle. Seuraavaksi voit tutustua omaan tahtiin, sivun eri ominaisuuksiin ja sieltä löytyviin tietoihin.